Joo. Morjesta ihmiset. Kohta viikonloppu lähestyy ja ensi viikolla töihin sitten ja sitten on pari viikkoa taas töitä ja sitten on tuas lomaa. Pari viikkoa, että se on siinä elokuun moneskos päivä. Paljonko tulleeko siinä 2-3 viikkoa? No en minä muista, mutta elokuussa on vielä viikko sitten lomaa. Siellä jossain elokuun puolivälissä se oli tosiaan ja se seuraava loma ja sitten on lomaa trusittu, mutta ne on nyt jaoteltu vähän joka kuukkavelle, niin ei tarvii ei kerralla pidä, niin saa pitää vähän useammassa jaksossa siinä. Mutta ei sinne mitään. Nythän mulle tosiaan tullut, kun minähän en tähän asti niin juossut sillä, että vähän semmoisella löyvetyllä juoksuohjelmilla netistä kahtonut ja sitten ihan aloittanut tuosta. Kun kellossa on niitä omia ohjelmia, on rasvan polttojuoksuja ja on sitä juoksua ja on tätä juoksua, niin nyt mulle tullut ihan valmennus sitten, että mulle tekee semmoset kaksi suomalaista ultrajuoksijata, niillä on valmennuspalveluja. Ne tarjoaa valmennuspalveluita, niin ja semmosia juoksijoita, jotka on menestynyt Suomessa, voittanut useita kilpailuja. Useita näitä ultrajuoksukilpailuita, niin ne tekee mulle nyt treeniohjelma ensimmäisessä, niin nyt tähän 60 kilometrin juoksu tälle loppuajalle. Varmaan semmonen viimeistely, jota missä kestää kutuuttanka, niin semmosen reenin nyt jo tähän loppuun. Ja sen jälkeen ne tekee varmaan sitten treeniohjelma mulle siihen 12 tunnin juoksuun. Mutta se on mielenkiintoinen nähdä, että nyt kun ihan semmoset niinku ammattilaiset tekee, ketkä treenoo sitä sammoa lajia, niin tekee se ohjelma, niin katso, että minkälainen on ja sitten miten rupee mitä ne saa niinku minusta irti. Se on mukava, mielenkiintoinen katto ja siitä pitää sitten päivitellä videota ja näin ja semmoista projektia ja pikkuhiljaa mennään eteenpäin, että sillä se varmaan tässä juoksuhommassa, että tavoitteita kun on, niin aina seuraava tavoite on, niin se niinku motivoi pitää juoksemaan ja pitää yllä sitä innoa. Kun se, että juoksis vain muuten vaan. Ja totta kai siihen pitää olla se intohimookki, eikä se muuten onnistus, että jonkunlainen polte olla siihen. Mutta huomenna pitää sitten mennä mustikoita poimimaan ja käydä vähän mustikoita pyöräyttämässä ja eiköhän se sekin mene jonkunlaisena semmosena pallottavana reeninä rymytettuna metiikössä ja tämän päivän reenit on tosiaan tehty jo. Tänään on juostuttu asia. Huomenna on sitten mustikan poiminta. Mulla on vähän semmonen tunne, että kun ne tekee se ohjelma, niin siihen kuuluu myös kävelyä. Kävelyä, että nehän on nuo aikoinaankin nuo huippujuoksijat, niinku 10 kilometrin kestävyysjuoksijat aikoinaan, niin mitä näitä on suomalaisia ollut, niin reeniohjelmihan on kuulunut varsinkin loppuajasta, niin kävelyä. Semmosia 20 kilometrin kävelylenkkiä ja tämmösiä. Se kävely on hyvä. Mutta sitten jos juoksua miettii niin muuten noin, niin minäkin olen jutellut vaikka minkälaisen valmentajan kanssa ja taas semmoisten, jotka on juossut enempi tai vähempi, niin kaikki melkein sanoo järjestä, niin mitä suuri osa kuntoilijoista tekee virhe, kun ne lähtee juoksemaan, niin aina juostaa verisuus. Eli tarkoittaa sitä, että juostaan liian kovalla sykealueella aina. Ja joten niin se joillekin tullut semmoinen kuva ilmeisesti, tai semmoinen käsitys on, että aina kun juostaan kovasti ja aikaa vastaan, niin kunto kasvaa, mutta se ei pidä paikkansa. Että minä olen se itse oppinut joskus jo aikana, kun
joskus juoksin, niin tuota... Sitä jos lähtee aina juoksemaan kovasti, niin... Kovasti, niin tuota... Seinä tullaan vasta hyvin äkkiä. Se kunto ei, niin kuin, ei nouse kirveellekään silloin. Vaan hyvin äkkiä tullaan seinä ja ylikunto ja kaikki tämmöiset vasta. Että suuri osa treeneistä pitää juosta ihan niin matalilla sykealueella. Ja sen takiahan ne on ne sykemittarit nykyään tämmöiset, niin että niistä voi ihan seurata sitä, että eihän sitä lähtisi juoksemaan ihan vaan niinku sun ihan sokkona ja näin, niin ei sitä tulisi hevon vittua. Jos ei tiedä niinku omaa maksimisykettä ja muita sykealueita, niin tota kyllä sitä on hyvin, aika vaikea reenata sillä, jos haluaa kehittyä. Se varmaan suuri syy on, että minkä takia niitä näitä kelloja ja älykelloja käytetään, että nähdään vähän, että mitenkö se moottori eli sydän siellä jumputtaa. Miten niitä, kun juostaa sitä ja tätä vahtia, niin se lyöpi yleensä eri tahti. Yleensä